Hyvää huomenta. Mikä on sinun lempivirtesi? Näin kysyin maanantain aamuhartaudessa. Ja voi olla, että se lempivirsi on sieltä löytynyt tai löytyy jo heti silloin kysyessäni. Olen kuitenkin näissä aamuhartauksissa esitellyt omia lempivirsiäni. En niinkään historiallisessa mielessä tai taustottanut virsiä, vaan enemmänkin henkilökohtaista näkökulmasta. Tänään virteni on numero 408. Joutukaa sielut, on aikamme kallis. Tästä vierestä voisi sanoa, että on sellainen parannussaarna virsi, etsikkoajan virsi, kehotuksen virsi, jossa käsketään huomioimaan se, että missä ajassa me elämme, mikä on se oma sydämen tila ja kohta, jossa on. Onko se juuri se kohta, jossa Jumala kutsuu, jossa hän kehottaa tulemaan luokseen, tulemaan armahdettavaksi, tulemaan lähelleen, niin että emme joutuisi hänestä erilleen ja lopulta iankaikkiseen kadotukseen. Meidän aikamme täällä ajassa on kallis. Ja Jumalalla on tälle meidän ajalliselle elämällemme hyvä suunnitelma. Tahdommeko me kulkea siinä? Haluammeko me olla niitä hänen opetuslapsiaan, nähdä niitä tekoja, joita hän tekee meidän kauttamme ja tässä maailmassa? Joutukaa sieluton, aikamme kallis, vuotemme virtana vierivät pois. Jeesus ei syntisen sortua sallis, kaikille armosta autuuden sois. Ja virsi jatkuu 4 säkeistön verran ja aina päättyen sinne autuuden näkökulmaan, mihin moni muukin virsi viimeisessä säkeistössään päätyy. Iankaikkisuus näkökulmaan siihen, että tämä meidän aikamme on rajallinen, mutta sitten kerran on se iankaikkisuus, jonka tulisi olla myös tämän ajallisen elämän tähtäyspiste. On ihanaa, että täällä ajassa saa elää uskossa. Ja elää siitä, mitä on Jumalan lapsen elämä. Mutta ennen kaikkea tärkeää on se, että kerran siellä iankaikkisuuden rajalla, kuoleman edessä, voi tietää, että elämä on Kristus ja hänessä on voitto ja taivaspaikka varattuna. Näin armosi suo, hyvä turvasi tuo, vie meidät autuuteen Jumalan luo. Hebrealaiskirjeessä on kehotuksen sana, jos te tänä päivänä kuulette hänen äänensä, älkää paaduttako sydäntänne. Kuullaan ja kuunnellaan Jumalan ääntä, otetaan hänen kutsunsa vastaan, iloitaan ja kiitetään siitä, kuljetaan tätä elämää päämäärätietoisesti, taivasnäkymät silmissä. Siunausta sinun päivääsi.